This is the Sevusevu for us, for me and all these people here. We walked a long way to come here, and we hope that we can stay here one night, and we hope that you take care of us and this time we'll be spending here. Minaka. Sevusevu. Näit on tiusia, kun tuko on tiedä vaan, että minä en ole. Minä vaan niin, kun en ole mitään vaan tuolla käy. Minä en tullut osalla meidän kuin ajalla. Tuon päällä osalla meidän jamain, tuon päällä meidän lähti hyvän nuorilla, se on meidän kokki. Sä tuko on tiedä vaan, että minä en ole. Tuo on minä vaan niin, kun en tiedä, että minä olen mitään tuolla. Kurun mana ramai tiup-tiup siapa awak nak kenal balik? Nak buat beli buat turun tak? Nak buat beli ramai sih ada yang buat rumah ni sih. Pada hari tu lagi semua tu mana buat alam tak? Do alam mata tiup, alam mata tiup ni lala. Apa sih tiup nung do? Am do lawa pun mai. Do mai saya saya apa sih? Do marten nung do mandi. Dia buat turun tapi ngau ni sih. Rumah ni ada mata tiup ni alam. Tapi alam turun habis cakap mana bulan mana? Yeah, Dina. Am do. Due.